pari vuotta sitten tuli 7-levyllistä musaa Lord Diversityn muodossa, niin mistä sitä luomisvoimaa on nyt haettu tähän maaliskuussa ilmestyvää levyyn? No me tavallaan kyllä tiedettiin, että näin käy, koska meillä yleensä on tuo julkaisutahti on niin 2 vuoden välein. Tuo koronahan sekoittaa pakkaa ja sekoitti pakkaa ja edelleenkin sekoittaa pakkaa siis niin kuin, tälleen niin kuin myös muutenkin kuin miten se kaikkia sekoittaa, mutta se sekoitti myös niin kuin tuon niin kuin tekoaikataulu, tämmöisen julkaisuaikataulusysteemin se myös sekoitti. Niin tuo syklihän menee aina niin, että studio, uusi levy, rundi, festarit, mahdollinen toinen rundi. Sitten taas studio, uusi levy, rundi, festarit, mahdollisesti toinen rundi. Näinhän se sykli menee suurin piirtein parin vuoden eikö, ajassa. Ja tuossa kun tajus sen, että niin siis 22, niin kun tajus, että siis viime vuosi, niin 22 meni silleen, että kun tajus sen, että okei, että meillä on 23, pitäisi tulla uusi levy, niin hetkinen, meillä alkaa niin kuin festarikeikät, kun näytti siltä ja niin kuin olikin, että okei, festarit nyt vihdoin viimein tapahtuu. Ja sitten meidän rundi, joka jäi kesken silloin juuri kun korona alkoi, niin meillä oli vielä se rästi hoidettavana ja plus sitten siellä oli tullut sitä niin kuin sen 7-levyn pakkaa lisää. Niin se niin kuin näkee, että ainoa tapa meidän, ainoa mahdollisuus tehdä meidän uusi levy vuodelle 2003 oli alkuvuodesta 2022. Jolloin se ei ole kyse siitä, että siis meikäläinhän kirjoittaa biisejä siis koko ajan ja niitä tulee enemmän kuin siis niitä yhdellekään levylle ikinä mahtuu. Että tämähän on ihan normitilanne, että voisi verrata vanhaan Kissiin, että ei olisi mikään ongelma meikäläisellä tehdä sille, että 2 levyä vuodessa. Niin kuin niillä oli 70-luvulla, että ei olisi mikään ongelma päinvastoin, tulisi varmaan 3 tai 4kin. Tavaraa piisaa kyllä, mutta tämä... Ei se, siis sitten se tuli tuossa tammikuun, siis vuosi sitten tammikuussa, niin tuli soitto, että alahan tekee uutta levyä, niin että all right, aletaan tekee. Ei kun kysyt, että miten se, mistä se luomisvoima kumpuu, niin no se vaan on. Mulla on aina ollut, että mie en tiedä tämmöistä, tämmöinen käsikö, tämmöinen, niin mikä se on, että olisi joku tulppa tai joku luomis, mikä writer's block, mikä se on, niin mulla ei kyllä semmoista, että mulla päinvastoin mulla on ripuli se asian kanssa koko ajan, että sitä tulee kyllä ihan koko ajan. Kun päättää vaan, että mitä alkaa tekemään, niin kun vähän tietää, että mitä tekee, niin sitten kyllä tulee tehtyä. Ja mietin paljon ja mietin koko ajan ja mietin niin kuin vauhilla, eikä pitele paljon niin kuin vapaa hetkiä sitten, kun me ollaan tekemään, oli se asia mikä vaan. Uuden levyllä on tosiaan 14 biisiä, niin mikä sieltä olisi sun biisinosta, jos nyt Lucifer Prime Evilia ei otettaisi? No niin, se on nyt se eka, joo, ja se kyllä vähän tuonne kompromissi, mikä me pistetään ekaksi sieltä näin, niin mikähän mulla nyt on. Kyllä se varmaan se Chain on, se Dead Again Chain, se avausbiisi, se on aika sellainen, niin kuin oikeastaan niin klassista Lordia, että tuossa kun nyt just on tehnyt 7 levyä, niin kuin tuollaista niin kuin vähän erilaisia Lordi-maailmoja, niin nyt sitten niin kuin tämmöistä lainausmerkissä klassissa tai tämmöistä standardi peruslordia nyt sitten, niin kyllä se Dead Again Chain on aika hyvä, niin kuin semmoinen niin kuin onnistunut sitä, mitä niin kuin hakikin. Se on sellainen, hyvin kuulostaa lordilta ja on lordia. Miten sun näkökulmasta tämä uusi levy vertautuu lordi aikaisempaa diskografiaa? No siis mun mielestähän aina uusi levy on paras, ja niin se on nytkin. On se nyt, taas se on paras levy. Että vaikka sit pitää mennä aina vähän pitempään aikaan, että pitää mennä joku 5-6 vuotta, niin sitten voi palata taaksepäin ja katsoa, että no, oliko se oikeasti parempi kuin se edellinen. Ja yllättävää kyllä, että sitten niin kuin huomasi, että ei se välttämättä aina ollut sitten oikeasti sitten niin kuin ajan myötä parempi kuin vaikka se, sitä edeltävä. Mutta nyt se tuntuu taas, että se on paras, niin kuin se pitääkin tietenkin mun mielestä tässä kohtaa tuntua. Ja se onnistui silleen, niin kuin, että mitä siinä lähdettiin hakemaan. Eli se on semmoista Gethevin ja Rokkalypsen ja Babes for Breakfastin ja ehkä sieltä Lord Diversity 7-boksilta, niin se Human Animalsin tyylistä. Eli oikein koukuttava melodista, niin kuin perus kasarin vaikutteista. Vittu heviä. Sitähän se on. Niin, kyllä se sinne se lopsahtaa. Mun mielestä se niin kuin menee sinne niin kuin peruslordiin.
että aika kevyitäkin vielä jopa, että ei ole semmoista, niin, että kun tuossa on jotenkin levyjä tehty, jossa on niin vähän rankempaa, vähän metallin kanssa ollaan siellä tontilla pikkusen kikkaillaan, niin tällä levyllä ei mun mielestä hirveästi siellä puolella kikkailla. Tosin nyt sitten tietenkin koko uusi kitaristi, niin sehän tuo vähän semmoista tilulilumeininkiä meillekin sitten. Palataan vielä sen verran tuohon Lordiversityyn, että näin jälkeenpäin kun katsoo, niin millainen kokemus se oli tehdä ja julkaista 7 levyllistä musaa? Aivan mahtava taido. Mikä mua siinä harmita on se, että levyyhtiö ei antanut tehdä 10, koska me tehtiin se, siis me saatiin tehtyä se niin 9 kuukaudessa, eli alle sen ajan, mitä me ajateltiin, miksauksineen kaikkineen. Ja sitten me saatiin vielä tehtyä sen alle sen budjetin, mikä levyyhtiö antoi. Ja minä halusin tehdä se 10 levyä. Ei, se oli mun mielestä, se on, täytyy sanoa, että nyt jos ajattelee, että jos tämmöistä niin lainausmerkeissä julkista Lordin uraa on nyt ollut se 21 vuotta, niin kyllä se paras jakso mulla on ollut. Että monethan sanoo, että korona on ollut niin pahinta, mutta kun minä en itse tykkää keikkailusta ja esiintymisestä, niin mulle on parasta se niin tekeminen ja se uuden luominen, niin kyllä toi Lordiversity on niin parasta, tai on jäänyt niin parhaana ajanjaksona mieleen Lordin historiassa ihan. Definitely. Just sen takia, että on saanut vaan tehdä ja saanut tehdä vitusti. Niin, eikä se mun mielestä se 7 levy, niin ei se ollut siis temppu eikä mikään. Me tiedän, että meillä ehkä oli bändissä ja vähän siellä, varsinkin levyyhtiö ja managementin puolella oli pientä sellaista kynsien pureskelua siellä, että mahtaako tuo oikeasti niin kuin onnistua ja onkohan nyt vähän liian iso pala kakkoa, mutta kyllä mietin koko ajan, että ei ole. Että eikä ole edes ongelma. Ja niin kuin minä olen sanonut koko ajan, että ja ei ollut edes vaikeaa, ei ollut edes hankala tehdä sitä. Että se jäi semmoisena täysin vaivattomana, oikein mukavana ajanjaksona mieleen, niin kuin toi Lordiversityn teko. Ja se oli kauhean kivaa, siis silleen, niin kuin, ihan siitä lähti, siitä niin kuin biisien kirjoituksesta lähtien, joka oli ihan valtavan kivaa, niin ihan sitten niin kuin äänitykset oli kivoja ja kaikki meni kivasti. Totta kai aina siis matkan varrella on jotakin, niin kuin joka vituttaa jossain kohtaa, mutta ei niitä enää muista. Eikä niin mitään suurempaa ainakaan ollut. Että niihin kaikkiin me on niin helvetin tyytyväinen. Että semmoisena se on jäänyt mieleen. Tämä ainoa harmitus on se, että enemmänkin olisi haluttanut tehdä tuossa. Niin sieltä jäi country-levy puuttuu ja tiedätkö, tälleen, että 3 levyä jäi vielä tekemään. Mitkä ne 2 muuta sitten olisi country-levy lisäksi ollut? Leffa soundtrack-levy, eli siis semmoinen, että se olisi ollut varmaan vähän haastava, kun se olisi siis ihan orkesteri, niin kuin leffa score, olisi ollut yksi. Ja sitten se kolmas olisi ollut sitä niin kuin kasari kamaa myös, mutta vähän niin kuin eri, että mulla oli ajatus silloin alun perin, että siellä kasarillekin olisi ollut vielä niin kuin yksi levy enemmän, siis semmoista, että ne olisi niin kuin tavallaan tullut enemmän, niin kuin nythän siellä oli niin kuin 80-luvulle mukaan niin kuin 2 levyä, siis tavallaan tämmöistä kasariheviä. Että toinen oli tämmöistä NS-nahkaheviä ja toinen oli tällainen tämä tukkaheviosasto, niin sinne olisi tullut tuo tarkoitus, että enemmän niitä kasarihevin alagenrejä, jos olisi ollut yksi vielä silleen. Mainitsitkin tuossa tuon 21 vuotta kestäneen Lordi-ura, Joni. Viime vuonna julkaistiin myös tämä Melkoinen järkäle, eli Lordiari-kirja. Miksi tämä kirja just tässä kohtaa uraa? No se oli silleen, että okei, totta kai siinä on se taimaus, että 20 vuotta, niin silloin oli hyvä julkaista kirja, totta kai siis näin. Mutta se lähti itse asiassa Tammelta se idea, että se oli siis Tammelta, ja siis jo monta vuotta sitten oli jo kyselyä, että, niin kuin, että pitäisikö se niin kuin päivitä toi ja tehdä niin kuin aina semmoinen bändikirja tai historiakirja tai miksi sitä haluaa nyt sitten sanoakaan. Niin ja siis se oli jo useita vuosia sitten oli tämä niin kuin, tämä idea siinä. Mutta se aina vaan niin unohtui ja sitten silleen. Mutta sitten se tuli jossain kohtaa sitten se ajatus, että Et siinä oli monenlaista niin yhteyttä yhtäkkiä, miten se yhtäkkiä napsahti. Ja se oli varmaan tyyli niin sille puoli niin lausessa, että aini, miten se Lordi kirjaa, että miten se. Sitten joo. Ja sitten kirjoittajakin löytyi ns. Niin omasta leiristä, että toi Maria Jyrkäs, joka se kirjoitti sitten, niin oli kuitenkin niin kuin, sitten tehnyt jo niin tuohon Lordi-kuvioihin tehnyt niin
esimerkiksi meidän striimin tuotannon ja kaikkea tällaista. Ja niin se oli niin kuin, se oikeastaan se lähtöideahan tuli siis sen Tammelta alun perin. Millaisia kokemuksia noit kirjat on sulle ollut? No jos vertaa, ei niitä oikein voi verrata, että minkälaisia kokemuksia oli vertaus Mjolnordin ja Lordiaryyn, koska Mjolnordihan meni silleen, että Arrutiussihan teki helvetin hyvää duunia, mutta siis sehän joutuu niin kuin kiskaamaan ihan saatanallisella kiireellä ja sen ymmärtää, koska sehän tuli silloin 5 vuonna. Niin se oikeasti teki niitä haastiksia silleen niin kuin ihan vitumoisessa kiireessä ja kirjoitti se ihan saatanamoisessa kiireessä, että siihen nähden niin ihan helvetin hienoa duuniahan se teki, mutta siinä oli tietenkin myös sellaista vetoa ja painetta siinä kohtaa niin kuin esimerkiksi levyyhtiön puolelta, että se haluttiin niin kuin tehdä Viisu koko perheen pehmeäksi, kivaksi, niin kuin helpoksi. Et se oli sellainen niin kuin pehmennetty versio, että sehän on, se, no ei se nyt ihan mikään lastenkirja ole, mutta siis silleen tyyliin, tiedätkö, että se on vähän silleen pehmeä, niin kuin näin. Niin ei sitä voi sitten oikeastaan verrata ollenkaan tällaiseen, tähän Lordiaryyn, jossa niin kuin mie halusin nimenomaan, että vittu, se on sit, siinä on saatana ihan kaikki asiat, ja niin kuin ihan silleen, niin kuin näin. Ja sehän on mahtavaa, että siinähän on oikeasti kahta ihmistä lukuun ottamatta niin kuin Lordin historiasta, niin on haastateltu kaikki, tai no 3, jos otetaan toi Otus mukaan, mutta kun se hän on kuollut, niin sitä on vaikea haastella enää, mutta ensimmäinen kosketisottaja Enaru, hän ei vastannut haastattelupyyntöihin, sitten mä enää ensimmäinen manageri Arskanen kieltäytyi, ei halunnut osallistua siihen näin, mutta kaikki muut, niin se on niin kuin, siis onhan se, siis minähän on vaan puhua päläpättänyt, ja se ei ole mulle sille mitenkään vaikeaa, että se ei ole mulla, mutta siis kirjailija jyrkässään sen duunin teki, että sehän se kirjoitti nämä mun lörin jollakin lailla ymmärrettävää muotoa, että mutta olihan se siis pitkä projekti kun oikeasti, ja siis sehän oli, siis jos sinne olisi jätetty kaikki se, niin kuin mitä minä olisin vielä halunnut sinne. Sieltähän tietenkin jäi jo asioita pois, mutta ei välttämättä ole semmoisia, jotka ketään niin kuin kiinnostaa vittuakaan. Niin kuin näin. Että onhan sieltä niin kuin jotenkin, mutta kun mulla on niin kuin jotenkin semmoinen luonne, että kaikki vittu pitää sitten. Jos tehdään kaikki, niin tehdään kaikki. Niin kuin sitten oikeasti kaikki. Että se on hauska, että tässä jotenkin kavereiden tai tuttujen kanssa, kun jotakin juttelee jostakin näin, niin sitten miettii, että heti, olikohan se kirjassakin tämä. Ja sitten me aloin miettiä sitä, että ja vaan jätettiinkö se pois sieltä. Että on aina tämmöisiä, jotka ei niin liity tavallaan siihen isoon tarinaan millään lailla, niin on sellaisia asioita jätetty kyllä pois. Joo. Mukavahan niitä on tehdä, että miehän tein vaan niin ne kuva- ja graffaliittiä tietenkin ihan viime tingassa ja saatana pois olla hopulla ja kiireellä, niin tietenkin. Mutta et, joo, mullehan se oli niin helppoa. Te lähtee huhtikuussa liikkeelle melkoinen kiertue Sabaton ja Baby Metallin kanssa, niin sun näkökulmasta, niin millaisia live-biisejä Screenwriters Killin biisit on? No, nehän on sitä peruslordia, että se on tavallaan helppo toi Sabaton setti niin miettiä, koska siis settihän on meillä lyhyt siellä näin, niin sehän on meillä niin sanotusti helppo rundi silleen, että eihän me niin hirveän montaa biisiä sillä ehditäisi vetää. Niin me varmaan vetään 3 biisiä Screenwritersilta ja sitten loput on niin näitä must play -biisejä, että siellä on Monstermanit ja Hallelujat ja tälleen. Ja yhtäkkiäpä huomakin, että setti onkin täynnä. Että se on niin helppo valita ikään kuin se settilista, kun se niin tavallaan tulee niin ihan automaatiolla. Se yleensä tuo settilistan tekeminen ei ole mitenkään vitun helppoa, koska sitten mulla on varsinkin semmoinen hinku, että otetaan taas jotakin erikoisia B-puolen 4. biisi jostain vittu levyltä jotain, koskaan soitetaan jotain sinkun B-puolen, että aina tykkään, että niitä biisejä on sitten setissä. Kun mietin, että mitä itse haluaisi, jos menee kissikeikalla, niin mitä itse haluaisi, että ne vetäisi, joita ne ei siis vikinä vedä. Me ollaan tässä puhuttu Lordiversity 7. levystä ja siitä kirjasta, niin millaisia tavoitteita ja unelmia sulla on vielä Lordin kanssa? No ei, siis tätä samaa se jatkuu, en mietiä, ne unelmat ja tavoitteet tulee sitä mukaan vastaan, kun ne vaan sille, että eihän nuokaan nyt silleen toi kirja tai 7. levyn boksi, niin eihän ole mitään semmoisia, että niitä olisi jotenkin vuosikausia niin kuin suunniteltu ja haaveiltu ja mietitty, ne on niin kuin vaan tavallaan se idea on napsahtanut sillä hetkellä päähän, ja yleensä sitten, jos idea tuntuu hyvältä, niin mulla on se, että vittu, se pitää tehdä.
että ei se, en minä oikein osaa sanoa, että kun mulla on jotain unelmia tai haaveita, niin no siis totta kai aina voi ajatella, että siis, että aina olisi jotain uutta keksiä, uusia ideoita keksisi ja tulisi. Mutta kyllä niitä, nyt se näyttää siltä, että kun niitä on nyt parikymmentä vuottakin tullut ja ennen sitäkin, niin eiköhän niitä nyt tule jotakin muitakin uusia ideoita ja hullutuksia taas. Että kyllä se varmasti, niin kuin, näin on yksi tämmöisiä veikeitä, että just ajattelee niin kuin, tämmöisiäkin pieniä, jotka asioita, niin mulle niin kuin, yksi kovimpia juttuja viime vuonna on se, että meillä on se oma kummitusjuna. Niin, että niin kuin harvinaisia juttuja, mitä kissillä ei ole, mutta meilläpä on vittu. ne niin vaihtelee, niin kuin, tiedätkö? No joo, itse asiassa tuosta nyt mieleyhtymä kautta, niin kyllä niin semmoinen unelma tai haava olisi, että voisi tehdä niin kuin biisejä, niin kuin Paul Stanley tai Kenen Simmonsin kanssa, niin se voisi olla kiva, että kirjoitan biisiä. Mutta siis en tiedä, kuinka kivaa se sitten oikeasti olisi tehdä, mutta tälleen niin kuin raksiruutuun periaatteella, niin se olisi nyt ehkä unelmia tai haaveita.